Timo Koikkalainen, Head of Digital Universal Music Finland. Käytännössä vedän meidän digitaalista tiimiä, joka vastaa käytännössä meidän digitaalista liiketoiminnasta, digitaalista markkinoinnista. Mulla on niin kuin strateginen vastuu siitä, mitä teemme digitaalisissa kanavissa. Oli se sitten meidän partnerit tai meidän online-markkinointi, joka oikeastaan se pääosin me tehdään, jos me käytetään rahaa, niin online-markkinointia. Tiimissä tällä hetkellä 5 henkeä. Yksi on meidän Baltian toimistolla ja muut pääkonttorilla Helsingissä. Mä oon opiskellut markkinointia, eli on tradeomin taustainen markkinointipääaineena. Ja siinä sivuaineella oli logistiikka aika ihan hyvin vähäiselle, mutta markkinointia käytännössä voisi sanoa tämä asiallinen suuntautuminen. No, oma toimikuva varmasti siinä tiimivetäminen ja johtaminen varmasti tulee korostua jatkossa entistä enemmän. Jos miettii markkinointipuolta, niin sillä puolella entisestään tuntuu, että kanavathan pirstaloituu, tulee lisää platformeja ja pitää olla kaikissa mukana samanaikaisesti ja näin. Niin siellä alkaa varmaan helpottumaan, että koko ajan pitää olla aktiivisena löytämässä niitä uusia väyliä, löytää kuluttajaa ja tavoittaa kuluttajia ja olla yhteydessä kuluttajaan ja saada meidän liiketaloudelliset tavoitteet täyttymään ja näin poispäin. Sinänsä, jos miettii tätä meidän toimialaa, niin mähän, siis jos ihan pelkkää musiikkitoimialaa miettii, niin tämä on hyvin pieni toimiala siinä, mutta sitten taas katsoo viihdekenttää laajemmalti, niin siinä taas on mahdollisuus, että se on niin kuin, etenkin pelipuolellahan suomalainen on hyvää menestystä siellä, kun tulee uusia firmoja. Ja se, että pyrkii seuraamaan paljon sitä, että mitä maailmalla tapahtuu ja kokeilemaan uusia asioita. Sille niin kuin syleilemään sitä muutosta, että kun uusia mahdollisuuksia tulee, niin pyrkii sit niihin niin kuin tarttumaan ja testaamaan ja ei silleen niin kuin pelkää uutta. Ja ehkä semmoista niin kuin asennetta, mitä niin kuin tukee ja toivoo sieltä ja tiimiltä.